kirjastojen verkkopalvelujen ja tiedonhaun ytimessä ja selkärankana on tämmöiset Mark-tietoet, joilla me kuvaillaan kaikki mahdolliset julkaisut. Tässä näemme tyypillisen Mark-tietoen. En tiedä, näkyykö videossa. Ja tästä kansainvälistä Mark-luettelointiformaatista on muutamia eri versioita olemassa. Ja Suomessa käytetään historiallisista syistä vielä tämmöistä Finnmark-versiota, joka on vähän ongelmallista, koska kansainvälisesti Mark-21-niminen versio on laajemmassa käytössä. Tämä ei sinänsä ole ongelma, mutta se tarkoittaa sitä, että me ollaan vähän marginalisoiduttu täällä Suomessa meidän kollegoista ja kaikista työkaluista ja semmoisista, mitä tätä Mark-formaatin käsittelyä varten on olemassa. No, meillä onkin sitten täällä yhteinen tahtotila ja jonkinlainen kai joku strategiakin siitä, että miten tähän Mark-21 päästäisiin. Ja näiden formaattien tai näiden Mark-formaatin versioiden erot ei ole suuren suuria, mutta olisi kuitenkin tärkeää päästä näiden meidän kansainvälisten kollegoiden kanssa yhteisten työkalujen ja semmoisten ääreen. No, mä oon tätä konversioa tehnyt muutaman kerran kansalaiskirjaston tarjoamilla työkaluilla ja siitä tuli tänään sitten yhteydenotto ja sitten Facebookiksi, että mitä se nyt sitten onnistuisi. Tämä konversio, että mitä se käytäisi onnistuu, niin mä ajattelin tehdä tämmöisen pienen videon. Tässä esiteltävä Usemarkon työkalu perustuu siihen, että kaikki Mark-tietoet on otettu ulos sieltä kirjastojärjestelmästä, eli tehty tämmöinen niin sanottu dumppi. Ja näitä dumppeja, no järjestelmästä riippuen, ne saa eri tavalla, mutta Origo-stubi voi dumpata itse. Ja sitten Pallas Proon tapauksessa, niin niitä dumppeja voi hankkia sitten Accelilta tai käyttää sitä erilaisia kepulikoisteja, mutta ei mennä siihen nyt. Täällä Vaski-kirjastoissa, ollaan Pallas-kirjasto siis, niin me tilattiin se dumppi tuolta Accelilta ja sitten me on julkaistu se myöskin avoimen datana internetissä, joka on ollut meille itsellemme tosi hyödyllistä, koska meidän mielestä on tärkeää, että kirjastoammattilaisilla on mahdollisimman esteetön ja helppo pääsy omaan datansa ja myös kollegoidensa dataan. Ja tästä on ollut meille paljon iloa. Ja no, suosittelen tekemään niin. Muut saa lisää yhteistietoja, että mitä se dumppaaminen onnistuu Pallaksesta tai Orikosta, tai voitte googlailla mun blogia. Tein tämmöisen blogikirjoituksen, missä näkyy, että tässä on tämmöiset lyhyet ohjeet, miten Orikosta saa dumpattua tai Pallaksesta. Mä oon luvannut, että mä tekisin myöskin opetusvideon tuosta Orikosta dumppaamisesta, mutta meillä nyt ei ole oikein Orikokirjastoja täällä nyt sitten ihan lähettyvillä, niin se on muuta tekemättä, pahoittelen sitä. Mutta katsotaan. No niin, eli kansalliskirjasto ylläpitää tätä Usemarkon työkalua, tämä on avoin lähdekoodi, ja kiitos siitä Erelle ja Ullalle, ja ketkä se on kansalliskirjastolla ilmeisesti KVP:ssä tätä ylläpitää. No, eli työkalu siis on ladattavissa netistä, ja löytyy kun googlaatte Usemark on, ja vaikka kansalliskirjasto. Noin. Ja sitten tämä johdattelee sinne kansalliskirjaston sivulle. Tämä voitte sieltä kansalliskirjaston sivullakin surffailla, niin löydätte tämän kyllä. Tässä on ohjeet. Nämä on nyt jotenkin englanninkieliset. Ehkä mennään kuitenkin tällainen suomenkieliseksi. Ja kirjastoille ja sitten Mark-formaatit. Ja täällä on Finnmark-konversio. Täällä. Eli tarvitaan, mä käytän tässä nyt Windows-tietokonetta, niin tarvitaan kaksi ohjelmaa sekä noin konversiosäännöt. Eli yksi ohjelma tekee sen varsinaisen konversion ja sitten on erikseen siihen toinen ohjelma, joka on niin kuin käyttöliittymä siihen ensimmäiseen ohjelmaan. Ohjelmat on siis Usemarkon ja Usemarkon GUI. Ja nämä on samoja ohjelmia, joita Accelkin käyttää silloin, kun me ostetaan niiltä tätä palvelua, että ne tekee tämän konversion meille. Tämä ei tosiaan mitään rakettitiedettä luettelo, ja nyt periaatteessa ymmärretään, mitä tässä tapahtuu. Eli katsotaan nyt.
Täällä on USA-markkinoille on oma sivu. Täältä voi ladata tämän. Tämä nyt hyppään englanninkieliselle sivulle, mutta täältä voidaan ladata eikä tämmönen Windows Command Line Executable. Tää avaa tämmösen zip-tiedoston. No niin, tämmönen tuli. Ja laitetaan tää sitten jonnekin. Tää on vähän nyt hankalasti paketoitu, mutta näin samassa paketissa nää USA-Markon ja USA-Markon GUI, mutta siihen nyt on varmaan joku hyvä selitys. Täältä kopioidaan jonnekin vaikka omiin tiedostoihin. Tai vaikka tänne tämmösen joku kansion. Mikä nämä on? USA-Mark. On. Noin. Ja laitan sen sinne. Noin. Eli tää on nyt se ohjelma, joka varsinaisesti tekee kaiken työn. Sitten ladataan erikseen se käyttöliittymä, joka on vähän alempana täällä sivulla. Tää on tää USA-Markon GUI. Täällä on taas Windows Executable. Ja laitetaan se nyt tonne samaan paikkaan sitten, samaan kansioon. Noin. Ja sitten me tarvitaan vielä nämä säännöt. Ja näitä kansalaiskirjasto siis ylläpitää, näitä päivitetään silloin tällöin. Nämä on mun mielestä ihan ok. Tässä on tietysti huomattava se, että yleiset kirjastot ja yleensäkin kirjastojen luettelo tekee kaikki niin sanottuja luovia ratkaisuja. Tässä luettelonnissa niin parikymmentä vuotta tämmöistä luovia ratkaisuja niin on vähän hankala koneen päätellä, että mitä tietoa oikeastaan mistäkin pitää siirtää mihinkin. Että siinä mielessä voi olla viisasta joko opetella itse tekemään näitä luettelointisääntöjä, se ei ole mitään, tai siis näitä konversiointisääntöjä, se ei ole mitään rakettitiedettä sekään. Se on vähän ärsyttävää, mutta ihan mahdollista. Tai sitten ostaa tätä palvelua joltakin, esimerkiksi joltakin kollegalta tai joltain kimppakirjasta, niin kuin isommat kirjastokimpat, joka on jo käynyt tämän konversion läpi, tai Akselilta tai joltakin muuta tämän alan ammattilaiselta. Elikkä täältä sitten, tässä on muutamia näitä konversiopaketteja, niin me halutaan valita tää Finnmarkista markkaksi ykköseksi. Ai erityisen semmoista, minkä mä laitan varmaan siihen. Tääkin avataan. Ja tää sisältää yhden kansion. FI2MARK, eli mikä kukaan niinku Finnmark 2 markkaksi yksi. Tämänkin tonne samaan paikkaan. Mä oon täällä avotoimistossa, niin täällä on monenlaista hälinää. No niin. Sitten mulla on tää meidän dumppi. Elikkä nää aineistot toisessa kansiossa, joka mun tapauksessa on nimeltä vaan markkia. Elikkä tänne sitten viitataan kohta. No. Eli nyt käynnistetään tämä USA-Markon GUI. Kestää vähän aikaa. No. Ja tälle pitää kertoa sitten muutama asia, nimittäin mikä data konvertoidaan, eli tämä on se meidän dumppi. Sitten konversiosäännöt, ne me laadattiin äsken. Ja sitten missä se on varsinaisesti se USA-Markon ohjelma, eli joka tekee työn. Ja sitten kerrotaan vielä tämä, että mihinkä se meidän tieto laitetaan. Eli nämä neljä kohtaa täältä ylhäältä. Eli tänne dataksi me valitaan nyt tämä meidän, vaikka tämä VASCII-aineisto. Meillä on tässä nyt muutamia aineistoja. Tämä on tuo VASCII-aineisto vaikka. Noin. Ja sitten tänne säännöksi valitaan tämmöinen initiedosto, mikä tuli tuossa näiden
tämän sääntöjen mukana. Hyvä, koska mun mielestä kuitenkin häneltä tuli niin selkeästi se, että... Elikkä se on mulla tapa tästä omat tiedostot sitten Usamarkon. Täällä näin, tänneminen tiedosto. Ja sitten tämä varsinainen ohjelma. No niin, joo, no okei, no se on ihan hyvä. On omat tiedostot Usamarkon. Usamarkon tuossa. Ja sitten output vielä pistetään vielä. Minne sitä nyt laittais? Koska tää nyt sitten vaikka omat tiedostot ja tuolla ja vaski-mark 21. MRC. Noin. Ja tämä nyt tässä samalla indeksoi näitä tietueita. Näkyy tuolla. Ja tämä kestää aikansa, niin otetaan tähän pieni paussi. No niin, nyt kun Usamarkon on sitten indeksoinut ja syönyt nämä tietueet, niin sitten painetaan vaan tätä Run-nappia tästä. Ja meillä on täällä Vaskissa noin 1,9 miljoonaa tietuetta, niin sen roskuttelemiseen menee mun miniläppäriltä noin 10 tuntia, että yön yli pitäisi onnistua minkä tahansa suomalaisen kirjaston konvertointi aivan erittäin helposti. Muutamassa tunnissakin menee, jos on vähän tehokkaampi kone. Eli tästä sitten vaan Run. Ja tää voi olla hyödyllistä luettelojia kiinnostavaa tietoa. Tässä toi Usamarkon herjaa kaikista virheistä, joita se löytää tuossa. Ja nämä tallentuu tuonne tietokoneelle myöskin, niin niitä voi sitten tarkastella. Sieltä löytyy kaikkea hauskoja indikaattorivirheitä ja muuta. Jos niitä haluaa korjata, niin kiva. Luultavasti ei kukaan halua korjata, mutta kuitenkin. No mä nyt keskeytän tän, niin näette vähän vielä, että miten näitä voi vertailla sitten tässä rinnakkain. Eli tässä on alkuperäinen Finmarkkia meidän tapauksessa ja tässä on sitten Mark 21. Tässä nähdään, että merkistökoodaus on vähän hajonnut, mutta sitä saa säätää tässä ohjelmassa. Niin kannattaa nyt ensin ehkä tehdä tämä konversio ja katsoa sitä merkistökoodausta vähän myöhemmin. Ja tässä on sitten tämmöiset nuolet. Siitä voisi hypätä sitten. Eli tässä on meidän ensimmäinen tietoa ja tuossa toinen ja kolmas ja neljäs ja viides ja näin. Tästä tähän voi hypätä vaikka 10 000 tietoon päähän. Ja katsoa, mitä sille kuuluu. Mä en ole näitä tässä vielä konvertoinut, niin ne ei näy. Mutta tietojen numerothan te näette sitten sieltä teidän taustajärjestelmästä. Sitten vielä mä näytän niitä konversiosääntöjä. Nämä siis on, näitä voi siis itse myös muokata. Eli se on täällä tämä Edit Rule File. Niin tästä vaan sitten muokkaamaan konversiosääntöjä. Hauskaa tämä ei ole, mutta... varmasti mielenkiintoista. Eli tänne voi tehdä sitten kaikki semmoiset oman kirjastoaineistotietokannan kanssa tekemisessä olleiden luettelojien hauskat keksinnöt voi sitten koodata tänne. Mutta kyllä näillä perussäännöilläkin, jotka on muodollisesti Finmarkista Mark 21, niin kyllä näilläkin ihan hyvää jälkeä saa aikaan. Pääsee ainakin katsomaan, mitä tekee. No, jos on kysyttävää, kysykää, jos ei kysyttävää, tehkää.